Okei. Selvitetäänpä, mitä täkki on aikaa. Hän meni ikkunasta! Okei. Mitä täkki aikaa? Oli kello. Se soi. Terveli palorikseli, mitä tämä talia? Onko huolen hankinta jatkuva huolen aihe? Pidättekö elastisesta? Liittykää armeijaan ja auttakaa minua! Saatamme ratkustatte uusiin kohteisiin! Te laitattele! Tapaatte kiehtovia otuksia! Kukako käskee? Kuulissa sankarimme Quark. Hetki vaan! Kuulostaa upealta! Kerro lisää! No toki! Tässä galaksissa piilee tympiä toki! Salaisuus, jonka syytä Kragnitien tappio on! Tuhota kaikki planeetat, kunnes se löytyy! Lähme pankkeja! Vastineina nätti palkkamussia seisoo! Todellakin! Vaikka pärpakajamme puhuvat, että steroidin voi vielä täällä, syrjäisessä kusemassa! Kirjaudu mukaan tänään, pääset mukaan kusemaan! Keisari Takion kannattaa tasa-arvoista skarkkaloa! No haista vittu sit! Hän meni ikkunasta! Olisiko lompaksien salaisuus? Lompien salaisuus? Kragniittien tuhoon käytetty ase? Oli. Häitini oli puoli lompaks. Ja me tehtiin vakaista juttuja. Minäpä olen zombi! Älä! Antakaa minun miettiä hetki. Annalle tonnin setel. Eikö se ollut tonnin setel? Hoida sinä! Ei! Se on zombi! Kuole! Näyttää aivan kakata. Hetkinen. Kaka. Riken, why? Arten täytyy olla siellä. Kaka. Lähetän kortit laivaan. Tavataan siellä mahdollisimman pian.